tuo 25 kilsaa tunnissa, niin nostetaan se. Wow, my god! Kevyt tuuli. Mä tulen niin vauhdilla, että mä kaaduin saman tien tohon. Oi vitsi. Lähti pito ihan alta pois. That's funny. Mitä helvettiä tossa just tapahtui? Siis mä menin tosta ja piuu! Mä haluaisin mennä kyllä metsään. Eli mitenköhän mä nyt päästään? Wow, siis ihan tälle tosi kevyen, ihan siis sikakevyellä poljennalla. 35 kilsaa tunnissa kolmosavustusteholla. Ihan elementissään selkeästi, kun vähän nopeutta tulee lisää. Reittisi vie sinut työmaan läheisyyteen, josta vauhtia etenee varovasti. I shall do that. Eli kasvoihan! No ei. Ei täällä, mun mielestä nyt täällä ei enää taida olla oikein työmaa juttuja. Mä en kyllä lato. Musta tuntuu, että toi on lato. Mä en kyllä nyt mene sinne. Mut sillä aikaa mä fiilistelen kyllä vähän tätä nopeutta kyllä lisää, koska tämähän tuntuu ihan siis sikahauskalta. Oh my god! Sairaan siistii! Okei. Okay. Iso vaihdet silmään! Kyllä se lähtee! 40 ylämäkeen. Tosta! En tiedä oikeesti pääseekö tää nyt tota ylös. Koska, katsotaan. Tää tulee olemaan nyt jännää. Katsotaan nyt, että täältä ei tule ketään, kun mä haluan jäädä autolla. Okei. Okei, nyt musta tuntuu, että mä vedän vaan kaasulla. Koska tää lumi on semmoista ihan sika ärsyttävää ja mulla on itse asiassa yllättävän kovat rengaspaineet. Mä en oikein nyt halunnut. Mä en tiedä, missä mun sähköpumppu on, niin mä en voinut katsoa nyt paineet oikein tarkasti. Aika sormituntumalla mä yleensä vedän, mutta mä en oikein läskirenkaiden sormituntumaa mä en osaa sanoa. Katsotaan. Joo. Joo! Okei. Tää on aika lupaavaa, että pääsee jo tän ylös. Ai niin, mun mielestä mä en ois varmaan, onks tää vielä se pyöräreitti vai oliks tääkin hiihtolatu. Ne on niin laajoja ne hiihtolatut, mutta mulla välillä kyllä menee ihan sekaisin, missä ne menee. Please, älä ole hiihtolatu. No onhan tää. Perse. Okei. Käännetään toisen suuntaan. No okei, mutta se pääsi kuitenkin ton ylös. Ja tää oli mitä mä mietin, että riittääkö siis myös pito ylipäätänsä. Mut mennään vielä tuolla yksi kiertoreitti vielä mulla on mielessä. Ja se pitäisi mahdollistaa sen, että päästään vihdoin viimein tonne mehtään ajelee. Harmittais vetää luomupyörällä kyllä. Ei tarvi hikoilla.
mut selkeästi mitä mä nyt itse huomaan ainakin, niin tää tuntuu paljon enemmän semmoiselta menopyörältä, eli täällä pääsee poikkeamaan maaston kautta, mutta ei ole ehkä niinkään suoranaisesti sitä varten ehkä tehty tää sähköpyörä ehkä enemmän niinku, että tämmösen niinku voit justiin talvella ajella tämmösiä teitä pitkin ihan no problemos. Ja voi olla tärisevääkin ja se ei tunnu sulle oikein miltään, että mut mulla on ainakin yllättävän mukava olla tässä pyörän selässä. Nää pomput mitä tässä tiessä on, niin ei oikein itse asiassa välity mulle. Toi just noi läskirenkaiden hyvät puolet sinänsä, että itse asiassa mun pitää nyt ihan oikeesti kyllä katsoa, siis saako mennä latuja pitkin pyörällä, kun mä oon aina ymmärtänyt, että ei. Mut onks mä siinäkin väärässä? What the hell? I don't know. Mä nyt haluan kyseenalaistaa kaikkea. What the hell? Tää liittyy tuolla sit sinne Visajärvelle. Eli tätä tietä pitkin. No niin. Saavutaan Kusijärvelle. No itse asiassa mulla on Visajärve nyt. Täällä on ainakin ajettu, mikä on aina positiivinen merkki. Tää on silleen semituttu reitti. Mä oon täällä aika hyvin ajellu. Mutta katsotaan, jos tää nyt on se. Mulla menee aina nää sekaisin, mä oon ihan pihalla. Vauhtia aika paljon kyllä. Joo, tästä mun mielestä tänne vielä. Wow, nyt alkaa olla jo tärisyttävää meininkiä. Selkeesti ei ihan niin ajettua. Mut kyllä tässä silti niinku pitoa riittää, mikä on aina iso plussa. Jotkut hiihtäjätkin on täällä selkeästi käynyt. Tää on kyllä aika raffia menoa. Mä en tiedä, olisiko tää mukavaa menoa oikein millään pyörällä. Mä menen vielä hetken eteenpäin ja sit kyllä mä luovutan ja käännyn takaisin, koska tää on aika raffia. Täällä ei selkeesti oo ihan hirveesti. Täällä olisi niinku naksuhan olisi ihan täällä mun ajassa vetämässä. Mutta mä en ole naksu. Mä en ole niin huono. En tiedä jaksanko ihan näin raffia kuitenkaan. Mä halusin vaan tulla vähän kuvailemaan kontsaa ja lähteä himaan aika lailla olisi mun plääni. Ehkä mä ajan ton Bisajärven ympäri. Vois katsoa sen ja se voisi olla sitten tämän päivän lenkki. Tää on kyllä aika hauskaa kieltämättä, kun tälleen saa vähän rymyytellä. Oi persi. Ja lumet naamaa. Se on aina kiva. Mistä vetoa, että onko ajanut tää? Mistä vetoa? Tää on niinku niin semmoista. Epämukavuuden, mutta mahdollisuuden rajoilla tavallaan. Älä viitti, että tääkin menee tänne. No voi ihan perse. Onko yhtään reittiä, mitkä eivät mene? Nyt mä kyllä googletan nopea. Saako ajaa? Niin, että mitä, että okei. Okay. Eli tässä lukee, että kaikki hiihtoladut eivät ole yhteiskäytössä, mutta jotkut ovat. Mutta ne on merkitty yhteiskäyttökyltein. No tässä ei kyllä nyt mitään muut kylttejä nyt, sori vaan, oo, kuin ihan vaan hiihtoladukylttejä. Or am I wrong? Hiihtäjä, Bisajärvi ei ole mitään merkkiä. Joten ainakin mitä mä nyt tässä haistelen, niin tavallaan talvisin tää koko vitsin Kuusijärven alue periaatteessa, että täällä ei saa niinku mennä niinku pyörällä vai? I don't fucking know. No, anyways, otetaan toi pyörä ja lähdetään takaisin tota kämästä polkua pitkin. Joo. Ainakin ollut kiva vähän ajella. Käydä vähän ekstriimimpää settiä. Tää ekstriimi on nähnytkään, mutta mutta mennään nyt kuitenkin. Eli tämmönen hidas, rauhallinen myörintä. Myöri. Siis tämmönen ryömyinen maastossa toimii kans kaasulla. Luonnollisesti paljon helpompi säädellä tätä
tehoakun poliisin avustuksella, koska se just vähän melkein sinkoo sut eteenpäin, jos sä poliisin avustuksella yrittäisit täällä vedellä. Et jos sä oot nimenomaan tottunut semmoseen perussähköpyörään, niin kuin joku Bosch, Shimano, Prose ja nämä muut valmistajat, niin tää voi tuntua hyvin erikoiselta avustukselta. Mutta se, että kun tässä on kaasukahva, se, että sä voit muuttaa kaikkia noita asetuksia, niin antaa mulle ainakin itselleni sen verran paljon paremman edun peruskäytössä, että mun on aika helppo valita, että ostanko semmosen vai tämmösen. Että itse ainakin mieluummin päätyisin tämmöseen. Ja varsinkin hintaluokka on se, että on hyvin vaikea perustella huonommilla spekseillä olevia ja maksaa siitä ilosta sitten vielä jotain tonni, 1500, 2000 jopa enemmänkin sitten siihen päälle vielä, että saat jonkun Bosch-tyyppisen järjestelmän siihen sun pyörääs, niin on se vähän ainakin itselleni näin sanotusti vaikea perustella teho. Nyt ainakin, mitä tässä nyt vähän nopea fiilistelty, niin näyttäisi riittävän maastoajoon myös ihan hyvin. Kyllähän sitä tehoa aina enemmän saa olla, mutta tähän voit vaihtaa sen moottorin ohjaimen ja sit sulla on enemmän tehoa. Että sekin on vaihtoehtona. Oho, vitsi, tää kyllä ihan pikkasen kun tasantuu, niin tämähän voi lentää täällä melkein. Tämmönen pyörä tällä kertaa, Langeleis MG600 plussa. Ja ihmeessä käy tsiikaa by Best Gearin nettisivuilta ja käytä sitä mun koodia. Ja sit tietenkin ylipäätänsä, jos ostat minkä tahansa pyörän by Best Gearilta, niin mä saan pienen kickbackin siitä. Ja näin, ei mitään. Iso kiitos, että katsotaan video, nähdään seuraavaksi, se on moro.